täällä taas. Ja kyseessä on AC/DC:n Rock'n'Roll kappale. Ja tänään mä opettelemme kakkosversion siitä, kun viime kerralla oli ykkösversio, eli sen kyseisen biisin alkuriffi. Nyt me opettelemme laulusäkeistä. Eikä A-duuri sointu. A-duuri sointu. Ja se oli sille, että otetaan tavallaan barrena 4 kieltä. Ja A-kieli on itse asiassa siinä vapaana. Ja sitten D:stä lähtien siinä on kakkosnauhun barre. Ja sitten millä saadaan se T-värähdys sinne eikä niin otetaan täältä kakkosnauhalta H-kieleltä D. Ensin ja täältä otti. Eikä mennään satsi lävitse. Ja tässä taas kyseisessä laulusäkeistön osassa on ensin tavallaan otetaan kieli taas vapaana. Ja sitten D-kieleltä vintti sointu A-vintti, D-vintti ja sitten D lopuksi sieltä A-kieleltä. Ja koko ajan on tavallaan vapaana A. Ja sitten sen jälkeen vaan vedetään tavallaan, mennään taas sinne A-osaan, eli ja täältä on niitä kertosäkänä.